ole saatu aikaan, kun ainakin tosta radiosta vakoilen kuuntelin sitä, että vähän oli ongelmia tuon heilumisen kanssa viivalla. Ei saa heilua ennen kuin valot rupeaa liikkumaan. Ehti auto heilattaa valossa liikkeelle ennen kuin annettiin tuo valoille komento alaspäin, niin siinä kohdassa sitten siinä ongelmia ja kelloja käymään ja Audi pystyy saamaan aikaa ja muuta kuin uutta kertaa yrittämään. Pitää olla tarkka. Kannattaa kysyä ohjeita, jos ei tarkkaan tiedä mitä pitää tehdä. Nopeusmittari antoi, jos on nyt 230 ja sen näkee, mutta sitten ei pääse. Pitää ottaa toi valmistuksen pakko ja kaiken näköistä se on vaan siitä huono, että lähdet riippuvainen siitä, kun posteen vesisatoinen keli, niin silloin se ei toimi, jos laittaa aurinko, se toimii. 80 jälkeen ei toimi. Sen alle niin ei toimi. Se vaikuttaa kruiseen ja se vaikuttaa ohjaustehosta. Moottorin käyntiin. Se on meinaa vittumainen ajaa, se on täys tehostossa päällä. Ei toimi nopeasti. Se luulee, että mennään hiljaa. Hyvin se on pelannut. No ei se ole kyllä mitään on. Ei niin, ja se alapallo niveltiin, niin sen mä kaahasin, kun oli sen tiellä, mä oikasin mutkaa ja ajoin silleen pannekimeni solmuun. Mä löin niin kovaa, että siitä meni vissiin se alapallo. Ja taas on samat Volvot vetämässä Titanian taistelua. No tiukempi loppu 21.9 ja 21.32. 101 ja 107 loppu nopein. Nää kaksi kaverosta kyllä tekevät hitaimpia paljon. Hanskalokerossa on niinku redellä. Nyt on en mä tiedä mihin se kuuluu. Ei oo paloautilla. Vanha kärkiläinen. Saatana nyt tässä. Se on GTI vielä lisäksi. Se on kaveriauto. Tossa on kyllä jonkunnäköistä retro-tyyliä. Se on ihan orkkis. Niin Haminassa tommonen ihan eikö tehtaa ahde. Se on muuten orkkis, mutta siinä on vapaari suodatin laitettu vaan.